No niin, pitkästä aikaa pyörän selässä pikkupakkasella lähimetsälenkille. Mulla on muutama juttu mielessä. Meikäläinen kauden päätteeksi pisti kaikki kamerakamat myyntiin, eli vanha drone lähti myyntiin ja GoProt lähti myyntiin ja mikrofonit lähti myyntiin ja kaikkien niiden tilalle tuli sitten pelkkää DJI:ta. Ja se tarkoittaa, että tää kuva mitä te kattelette nyt on Osmo Action 6. Palataan sen fiilistelyihin ja arvosteluihin sit kun mä oon saanut vähän enemmän käyttöä sille alle. Ja äänet saattaa toivottavasti olla vähän parempia jatkossa, koska ne ei tuu tosta kameralta, vaan Mic 3:lta DJI:n langaton mikki. Se ottaa sitten automaagisesti yhteyttä tohon kameraan. Katsotaan pysyykö se tuossa rinnassa. Se on semmoisella magneetilla tosta takin läpi kiinnitetty. Ihan jännä nähdä, että meneekö pari lyhyttä rallia alas ja säkä se löytyy jostain tuolta puskasta vai pysyykö se kiltisti siinä. Mutta se kiinnostava juttu tälle ajelulle on se, että mulla on DJI:n uusi Neo 2 itse ohjaava drone. Mä oon nähnyt muutamia klippejä, näyttää pysyvän pyöräilijöiden perässä, mutta niistä aika harva on rytyttänyt metsässä tai tehnyt DH:ta, joten otetaan tämmönen helppo allutustesti, eli ihan vaan lähimetsää ja katsotaan monenko puulatvasta sitä saa etsiä ja hakea. Eli teoriassa mä oon tosta linssisuojus pois. Drooni päälle. Se sieltä heräilee. Kalibroi gimbaalinsa. Ja sen jälkeen siellä pitäisi olla valittavissa erilaisia kuvausmoodeja. Ja sieltä meitä kiinnostava eli Cycling Follow. Katsotaan followaako vaiko eikö. Cycling follow. 3, 2, 1. Ehkä mä kuulen sen sitten kun se siellä se on vieläkin perässä. Herra jestas. Jaha, täällä on peilijäätä jo paikotellen. Niin, kohta taas saa ihmetellä, että mihin hänet on tuotu. Melkoisen matkan se on jo seurannut perässä. Täällä on sen lisäksi kyllä kaikkea muuta kuin kauniin aurinkoista. Taitaa olla just alkamassa lumisade, joten sekään ei seuraamista helpota. Sinne tippu. Mitäs me ollaan muutama minuutti ehti ajaa ennen kuin pyörä tuli, ei kun drooni tuli tonttiin. Varmaan tän kokoiset on niinku se isoin ongelma, että tutka ei hahmota noin ohuita. Mutta tää on tämmönen, missä pienet propellit on
kokonaan suojattu noiden häkkien sisään. Ja ne on semmoista pehmehköä muovia, joten sen pitäisi olla ihan ok, että se välillä ottaa vähän osumaa. Pistetään se uudestaan seurailemaan ja Cycling follow. 3, 2, jatketaan ajelua. Fiksu ihminen olisi saattanut testata dronea ensimmäisenä esimerkiksi parkkipaikalla. Mutta eihän mulla maltti sellaiseen riittänyt. Tuli sitten suoraan metikköön. Ja sitten kun on tyytyväinen tilanteeseen, niin ojentaa vaan käden ja sen pitäisi löytää tuohon. Kyllä, siihen se laskeutuu, kun ojentaa käden. Aika jännä vempele. No sitten tälle dronelle pystyy kertomaan myös, että seuraappa mua tuossa rear right, right, front right, front. edessä. Mutta silloin vaan täällä edessä semmonen oikea liidartutka ja takalta se joutuu ihmettelemään asioita kahden tuommoisen 360-kameran kanssa, jotka on niinku huonompia tunnistamaan esineitä, joten nyt jos me laitetaan tuohon polulle se mun eteen, niin katsotaan, mä veikkaan, että se törmää suunnilleen ensimmäiseen puuhun. Front, cycling follow. 3, 2, 1. Siinä se pörrää. Pörrää muuten niin lähellä, että vähän pelottaa lähteä suoraan tuohon ajelemaan. Mut mennään sitten. Ja siinä on ensimmäinen puu ja siihen hän törmäsi. Kyllä. Eli jos rehellisiä ollaan, niin toi esteiden väistely takaperin mentäessä vaikuttaa aivan turhalta ominaisuudelta. No, mennään vähän matkaa eteenpäin ja testataan uudestaan. Front, cycling follow. 3, 2, 1. Ja sitten mennään taas. Mene. Ja sit kun mä ohitan sen, niin silloin tapana sitten mennä sivulle, jos se ei pysy edessä tarpeeksi. Ja siellä ollaan taas puussa. Sitten on ansaittu jo vähän välipalaa. Energia. Vauhtikarkkeja. Joo, tuolle samalle dronelle saa sitten myös sitä ohjainta, että jos haluaa lentää tuolla maisemakuvia, samoista voi komentaa kännykällä. Ja koko laite maksaa jotain 300 ympäriltä, riippuen millä varusteilla sen ottaa. Mikä musta on aika älytöntä oikeesti, että
3 laukun tilaa saa tekoälyllä sua seuraavan kevyen dronen, joka kuvaa 4K-matskua ja niin edelleen. Mut semmonen video tällä kertaa. Kiitos kun katsoitte tänne asti. Jos teillä on kyssäreitä tosta dronesta, niin pistäkää kommentteihin ja me nähdään taas ensi kerralla.